Kiitos vielä, että kuuntelit jakson, ja me palataan taas ihan pian seuraavassa jaksossa. Moi moi! Hello YouTube ja hyvää uutta vuotta. Täällä on rehellisesti tää vuosi lähtenyt aika sillä tavalla tahmeesti käyntiin, että me oikeastaan oltiin, no oikeastaan me oltiin koko joulu, me oltiin kipeänä, kaikki aina vuorotellen, välipäivät kipeänä, kaikki aina vuorotellen, ja sitten oltiin silleen oikeasti high hopes, että nyt niinku UV:n jälkeen sitten olisi meidän sairastellut siinä, mutta ei vaan kyllä tämä vuosi, olikohan Luna 2 päivää ollut päiväkodissa, niin tuli jo soitto, että tois vähän kuumeinen olo ja näin. Että sillä tavalla lähtenyt tämä meidän vuosi käyntiin, mutta nyt tilanne näyttää jo huomattavasti valoisammalta. Tässä aletaan taas pikkuhiljaa saada niinku arjesta ja rytmistä ja sanottaisiko, että ihan elämästä näin niinku ylipäätäänkin kiinni. Ja mä oon muun muassa mä oon aina sanonut, että kynnet, nämä on aina mun semmonen niinku elämänhallinnan tai ehkä enemmän sen puutteen niinku oikein tämmönen peilikuva. Niin tältä niin kuin vahvasti tällä hetkellä se oma elämänhallinta on niin kuin muutenkin näyttänyt. Mut nyt tästä seuraavana mä lähden fiksaamaan nää, ja toivottavasti sen myötä sit saan myöskin tää mun elämänhallintani kuntoon nyt tän vuoden osalta. Niin, vai. Tadaa! Siis näistä tuli niin hienot. Mun mielestä vähän tämmönen niinku tämmönen helmiäiskrume. Ja jotenkin mulla tulee mieleen näistä siis hääkynnet. Ne olis mun mielestä ihan täydelliset hääkynnet. Ja häistä nyt sen verran puheen ollen, että me ollaan jo vähän edistetty meidän hääsuunnitelmia. Ja joku voi nyt olla silleen, mitä, että me nyt ollaan silleen ehkä miljoonaan kertaan menty naimisiin ja näin. On ollut kaiken maailman, niin kuin, häitä on kyllä juhlistettu, joo. Mutta kyllähän toi korona sotki ne meidän niin kuin, varsinaiset häät, että niin kuin, häitä, jossa on useampia ihmisiä tai mitään tällaista, niin meillä ei koskaan ollut. Ja me koko ajan tiedettiin, että me ne häät jossain vaiheessa halutaan kyllä pitää, mutta sitten tuli just vauvavuosi ja silloin ei käynyt mielessäkään, että olisi jaksanut alkaa mitään häitä suunnittelee tai ylipäätään miettii koko aihetta ollenkaan. Mutta nyt kun on mennyt vähän aikaa eteenpäin, niin nyt meillä on kehittynyt niinku semmoinen aika vahva visio näistä meidän häistä. Jotka tulisi olemaan tässä kuitenkin niinku suhteellisen lähitulevaisuudessa myös. Ja jos näistä haluaa kuulla lisää, niin mun podin puolella mä oon tehnyt näistä niinku alustavista hääsuunnitelmista ihan yhden kokonaisen jakson. Eli siellä mä kerron tarkemmin, että no ensinnäkin nyt, että milloin, missä, minkä tyyliset häät ja niinku missä vaiheessa nyt näitä niinku suunnitelmia me mennään. Mut joo, ehkä nämä vois olla sellaiset potentiaaliset hääkynnet sitten. Kenties. Eli nyt siinä mielessä suunnitelmat jo kynsien verran taas pidemmällä. Mut nyt tästä seuraavana mä lähden hakemaan erinäisiä tarvikkeita mun jo 100. podijakson kuvauksia varten. Ja on toi 100 jakso, onhan se nyt herrajumala siis sellainen merkkipaalo, että kun mä aina sanon, että niinku, ei voi tehdä sitä 100. Jos ei tee joskus sitä ensimmäistä. Että jostain on pakko aina aloittaa ja se alku yleensä on se vaikein. Ja en mä nyt vieläkään voi sanoa, että mä olisin jotenkin niinku valmistossa tai mitään. Mut silleen totta kai 100 jaksoa plakkarissa, niin kyllä se ehkä niinku jotain on tullut jo opittua ja niinku tehtyä myöskin. Niin sitä nyt sitten olisi tarkoitus juhlistaa tuollaisen vähän spessumman jakson myötä. Et jos niinku, no aikaisemmat jaksot on tullut pikkujuttuja, niin tämän 100. jakso. Siitä on tulossa kyllä niin kuin sitten iso juttu. Ja sitten myöhemmin vielä tänään Moona tulee meille, joka siis, jota mä oon kyllä odottanut oikeasti tosi tosi paljon, koska niin kuin sanottu, niin meillä just koko tää joululoma ei ollut minkäännäköistä lomaa, koska se vähän ennenkin joku pieni breikki, mitä piti, niin oltiin kaikki vaan kipeänä. Ei tullut nähty ketään, oikein silleen niin kuin vietetty aikaa, hengailtu,
ei oikeastaan, mä en ole nähnyt ketään niin kuin ystäviä oikeastaan tai mitään. Niin nyt on jotenkin niin ihana saada silleen Moona meille hetkeksi aikaa. Ja voidaan tehdä siis jotain ihan tavallisia asioita. Ei ole tullut se mitään ihmeellistä, mutta se vaan, että sä voit niinku hengata itsellesi tärkeän tyypin kanssa, tehdä hyvää ruokaa, katsoa jotain leffaa. Niin se on kyllä niinku parasta elämää. Mä voisin tässä nyt seuraavana tehdä tällaisen pienen ostosten esittelyn, koska musta tuntuu, että säkissä on kaikenlaista ihan mielenkiintoista. No niin, katsotaan mitä tuli mukaan. Ja aloitetaan nyt tästä, mitä mä oikeastaan lähdin hakemaan. On tämmönen Bean Boozled, joka siis... Tää siis on sadatta jaksoa varten. Ja siinä nyt olisi tarkoitus, että me Sofian kanssa me pelataan tätä, vastaillaan kysymyksiin. Ja tää on siis mun ymmärtääkseni tää on semmonen niin kuin hyrrä, jota sitä aina pyöritetään ja sitten joko tulee hyvä tuuri tai huono tuuri. Ja sit sä saat täältä tällaisia erimakuisia niin kuin karkkeja, joista sitten selviää vasta kun sä maistat, että onko se joku hyvä karkki vai tyyliin joku niinku, vitsi, mitä kaikkea täällä oli, jotain dead fish, stinky socks, dirty dishwater, makuisia karkkeja, niin tämmönen nyt sitten. Nyt jos sulta ei vielä Podimoa löydy, etkä sä oon vielä päässyt mun podcastia kuuntelemaan, niin nyt mä suosittelen, että nyt ihan oikeasti viimeistään lunastat sen 45 päivän kokeilujakson, josta löytyy suora linkki tämän videon kuvauksesta, niin sit sä pääset kuuntelemaan myöskin tän spektaakkelimaisin sadannen jakson, joka tulee siis perjantaina. Sitten muita juttuja sadatta jaksoa varten, tällaiset pienet pallot. Näitä löytyy. Sitten tällaisia pillejä. Mä vielä ihan tiedä, että mitä mä näillä teen. Ja sit mä itse asiassa kävin myöskin Normalin kautta hakemassa näitä tällaisia muun muassa lisää, koska näitä aina tarvii. Pitäis kyllä vaihtaa johonkin mieluummin johonkin siveltimään, millä levittää meikin, mutta mä nyt oon käyttänyt noita. Sit peruskuivashampoota, sitä tarvii aina. Sitten uusi tällainen itse ruskettavan levityskinnas, niitäkin menee. Ja sitten tätä lisää. Tää nyt tulee tämmönen suositus, koska tämä tämmönen Maybellinen Superstay Matte Ink huuli asia, niin tätä on oikeasti tätä sävyä ja tätä niinku käyttänyt, sanottaisiko, että en tiedä valehtelenko, mutta siis yli 5 vuotta nyt ainakin. Niin nyt se oli loppu, niin nyt mä ostin tätä lisää, mutta siis tosi riittosa, pysyy tosi hyvin huulilla myös. Tämä on tosi semmoinen niin kuin, tavallaan kuitenkin luonnollinen sävy, mutta silti tulee semmoinen kiva sävy huuliin. Sitten mä ostin kanssa tällaisen pannan, joita mä tykkään käyttää, mutta näitä myöskin aina häviää, niin tää on hyvä. Ja sit vielä... Meidän pikku lunitokselle tällaisia maailman pienimpiä ponnareita. Ja näistä siis ihana tarina oli eilen, kun lunat oli päiväkodissa ja katsottiin, että mikä piuha silloin täällä jossain takaraivossa. Niin silloin oltiin päiväkodissa laitettu ensimmäistä kertaa nyt ikinä ponnaripäähän. Ja siis sen takia ensimmäistä kertaa ikinä, koska niitä hiuksia ei ole vielä ihan hirveästi, että mihin sitä ponnaria oikeasti saisi laitettua. Mutta niillä oli kuulemma ollut jotain foodista päiväkodissa ja sitten oltiin laitettu ponnareita muille. Ja varmasti Lunakin sitten silloin oli halunnut. Ja sitten eihän hän Luna halunnut ottaa sitä hienoa ponnaria pois päästä koko iltana, vaan meni nukkumaan sen kanssa. Ja sit Luna muuten normaalisti siis nukkuu, menee 7:00 nukkuu, herää siis 7:30-8:00 aikaa, eli nukkuu tosi hyvin. Mut sit nyt viime yönä 5:00 alkaa huuto sieltä Lunan huoneesta ja itku, jossa Luna huutaa vaan ponnarii, ponnarii, ponnarii. Jos mä oon siellä, mun on pakko mennä sinne. Ja
Sit Luna on tälleen näin, se haroo sitä takaraivoa, se vaan, missä ponnari? Aivan rikki siitä ponnarista. Ja sit mä aloin selittää se aamu viidellä sitä, että nyt on ponnari on nukkumassa ja äitinkin ponnari on nukkumassa, että äitilläkään ei ole yöllä ponnaria. Ja sitten oli kuitenkin sitä mieltä, että se ponnari pitäisi saada ja eihän sitä sieltä, niinku, en tiedä, siis näin pieni ponnari, kun se onnekin sinne sänkyyn katoa, niin jossakin se on, mutta ei siinä nyt yöllä alettu mitään ponnaria sitten laittamaan. Niin se yö meni vähän niin kuin siinä, eli tästä ponnarista tuli selkeästi tosi tärkeä, että se olisi myös tämmöinen pinkki ponnari. Niin nyt mä sitten hain oikein tällaisen niin kuin ison pakkauksen niitä ponnareita, niin sitten on ponnareita sitten. Ne hiuksetkin sitten vaikka vähän lisää kasvaa. Se muuten vielä, että jos sulla tulee nyt mieleen jotakin semmoisia kysymyksiä, joihin sä haluaisit, että me Sofian kanssa vastataan tässä sadannessa jaksossa ja samalla kun me koitetaan selvitä näistä ihan hirveän makuisista karkeista, niin saa laittaa kysymyksiä tonne kuvauksen alle, niin otetaan niitä mukaan. Käytiin kaupan kautta, haettiin Luna päiköstä. Ja katsokaa mikä täällä on. On niin pieni pystyantenni. Näkyykö se? Wow, hieno honni. Wow. Sitten Muono tulee vähän myöhemmin ja Joui lähtee vielä yhteen tapaamiseen ja me vietetään Muonon ja Luunan kanssa sitten täällä tyttöön iltaan. Meillä on vähän burgeri, wingsi, Barbie. Aika päättää tää video. Kiitos, että katsoit. Laita pökkö pystyyn ja nähdään ensi videolla. Moro! Kattokaa, täällä ne on oikeesti vitsi kaikki. Kaikki! Ää!